Tarina Talli. Tota, mun on pakko vielä tuosta, koska tuo jännittäminen ja just ollaan puhuttu siitä, miten herkkä se sun laji on, niin äh, kyllä täytyy jotain kysyä näistä paineista, että onko se koskaan ollut sulle äh, sukunimi Peltonen, onko se tuonut sulle jotain ylimääräistä, onko se jossain taitoluisteluleirillä, ootko kokenut sitä niinku niinku, että siitä tulee jotain painetta tai ihmiset suhtautuu siihen eri lailla? No mä oon niinku, emästä ko kokenut silleen, totta kai... Mä niinku, silloin me muutettiin Suomeen, niin en mä tajunnut, että... Kyllä mä tiesin, että mun isä on niinku hyvä mm. jääkiekkoilija, mm. mutta en mä tiennyt, että just niinku säkin heti oli siellä leijuna. <laughs> niin, niin, <laughs> ajattele ta omaa Mutta niin, niinku, mut sitten totta kai, että onhan just jossain on ollut tai jotain, niin joku siitä vaikka huomauttaa, että mm. toi on peltasen niin, ter, tai näin. Niin. Mutta en mä, en mä ole kokenut koskaan niinku mitään paineita. Kiva. En osaa sanoa jos mä olisin ollut lätkäpelaaja. Mm. Ehkä sitten, mm. <laughs> terkut vielä <lille> <laughs> ehkä, ehkä on käynyt ilmi, että mä oon semmoinen suht kova jäikiekko-fani <laughs> tota, no, mä, mä kysyn tämän kysymyksen, mä mietin, kysyykö mä tätä sulta, äh, mutta mä haluan nyt kysyä tämän kysymyksen sulta. Äh, mä pohjustan sen verran, että... Äh, Isäsi sitten viimeisinä vuosina. Tosiaan nyt hän valmentaa ja. Helsingin fk mutta hän tota, tuli pelaamaan tänne. Helsingin FK toi itse asiassa se viimeisinä Suomen mestaruuden kapteenina tuohon viereiseen halliin. Ja, ja tota, sitten siellä ihan viimeisinä vuosina hän joutui todella epäreilun teon kohteeksi kaukalossa. Eli siis äh, mitä termiä sitten haluaa käyttää, mutta sitten voi käyttää myös termiä pahoinpitely, mm. joka oli todella isosti otsikoissa. Siis pelitilanteessa tapahtunut, tarkoituksellinen siis päällekkäynti mitä sä muistat siitä lapsena tai nuorena, tai onko se jäänyt sulle mitenkään mieleen? Se me oltiin katsoa sitä peliä. oltiin perheenä sitä peliä. Ja tota, tavallaan mä haluan hirveästi siihen palaa, mutta voin mä sen, verran sanoa, että se oli niinku tosi vaikeaa aikaa meidän perhelle Ja ehkä mä etän sen siihen, mutta, hmm. mutta tota, Joo. Oli vaikeita aikaa. Kunnioitan tätä. No nyt paluu taitoluistelukaukalo, hypätään sun takaisin. Mitä tavoitteita sulla on? Se on käynyt ilmi, että tavoitteita on ihan varmasti. On. No mulla on tavoite se, että mä pääsen just omalle tasolle nyt ihan ensimmäiseksi. Ja sitten mä ihan rohkeasti yrittää päästä siihen mun potentiaaliin potentiaali ja mä uskon, että se on ihan tuolla, on ihan kärjessä jossain. Että tota, se on mun tavoite tällä hetkellä ja haluan pysyä terveenä ja pystyn treenaamaan säännöllisesti ja päästä sinne. Mitä se käytännössä tällä hetkellä sun elämässä tarkoittaa? Me ollaan nyt alkuvuodessa 2024. Ja miltä sun esimerkiksi nyt tuleva kevät tässä näyttää? No, mulla on vielä kiso ihan kauheasti. Joo. Kauheasti, mutta mun kevät- ja kesätreeni on, siis tämän vuoden kesät, kevä, kevät- ja kesätreeni on ihan niin kuin tärkein ehkä koko mun elämässä, että, että tota, ens, et, ensi kaudeksi mulla on aika kovat tavoitteet laitettu itselleni. Haluatko puhua niistä? En mä halua sit sen enempää, mutta voin sanoa, että on aika hemmetin kovat tavoitteet <lain> okay. laatinut itselleni, Onko sulla about sama tiimi edelleen ympärillä? Joo, kaikki Joo, on, on. No Sitten on myöskin, urheilijalla pitää olla tiimiä muuta ympärillä. Puhutaan nyt vaikka tästä, mitä tässäkin hetkessä tehdään, eli mm. taustavoimat. Millaiset porukat sulla on sitten urheilun ulkopuolella sun tiimissä takana? No siis perhe. Jaa. Perhe on iso, mun ystävät. Öm, joo. Ne. <laughs> Se tota joku asiantuntija sanoi, että sulla on niin kun, sun niin ehdoton vahvuus on niin askellus, jos oikein ymmärsin, siellä jäällä. Ja. Miten sä ajattelet sitä asiaa? Onko siellä jotain sellaisia heikkouksia, joihin sä nyt haluat nimenomaan siinä harjoittelussa erityisesti tarttua? Se on öö, se mun tekninen puoli. Onko, on, onko siellä tavallaan eli lähestyksestä asiaa niin, että, että kun on vääjäämättä niitä parempia ja huonompia puolia, niin niihin heikkouksiin, joita sä yrität nyt petrata vai? Kyllä. Juh. Se on se juttu, mitä sä Se, teet. On se juttu. Eli hypikö sitten vähemmän, jos se on sun tavallaan sellainen intohimo ja muuta, vai? Äm, eli periaatteessa mun pitää vähän niin kuin saada vakinnet, tai mitä se nyt sanottaisi? Vakinnutettua. Niin, tai sekin on ehkä väärä sana. Mutta tavallaan mun pitäisi saada se mun tekninen puoli sille tasolle, että se on niin kuin ihan pommi varma kisoissa. Ja mä uskon, että se tulee ihan vaan sen kautta, että keväällä ja kesällä vaan säännöllisesti pystyn tehdä niitä joka päivä. Eli toistoja sisään. Toistoja, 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 toistoja. M mitä se, minkälaista treeni on ihan, ihan faktuaalisesti? Siis? onko se koko ajan luistimilla tapahtuvaa vai tehdäänkö sitä sitten jotain oheista, mitä se on? On siis paljon oheistakin, just vaikka tämmöistä, mikä tämä nyt on tämä tai mä löydän <Gl division> näitä <tina> sanoja. Tämä onkin tosi kiva olla podcastissa. <g parole> Täytyy muuten sanoa, että olet kyllä hyvin löytänyt, ei ole kyllä ollut mitään ongelmaa. A, itse on pelkää, että mä selittelen. Mutta tämmöistä nopeutta siihen rotaatioon esim. harjoitellaan paljon. Joo, eli siis niinku jalkanopeutta vai? Sitä rotaation Rotaatio pyörimistä. pyörimistä. Eli ja. sellaisia juttuja. Sitten tietenkin maalla pystyy tehdä melkein kaikki hypyt. Joo. Öm, ja se on niinku aika semmoinen hyvä juttu, mutta kyllä siis kaikki, kaikki se on siellä jäällä mm -mm. Niinku enemmän, että siellä kyllä sitä toistoa pitää saada. Ja, ja toistoja myös silleen, että periaatteessa kun on se ohjelma, niin sä teet sen ohjelman, äm, periaatteessa missä järjestyksessä sun hypyt on siinä ohjelmassa, niin sitä toistat koko ajan. Että se tulee siellä, että... Et, tulee sieltä vähän niin kuin automaattisesti sitten Joo. Se. Mitä se käytännössä tarkoittaa viikkotunteina nyt vaikka kesällä? Mitä luulet? No mulla on, on ollut se, että mä oon niin treenannut ehkä vähän liikaa. Joo. Ollut jäällä ehkä liikaa. Niin kyllä mä niin pysy, pysyn siinä jossain kahdessa tunnissa. Ehkä joskus kolmessa. Päivässä. päivässä. mä yritän, yritän, just silleen tehdä huolellisesti ne kaksi tuntia. Ja mikä mulla on vähän just tällä hetkellä tosi tärkeää, että se on semmoista quality mm. enemmän kuin sitä, että tulee kuin neljä jäätä. Ja, joo. ja sitten onko se viikonloppu ja vapaata sitten kesä, kesäajasta puhun vai, äh, vai, miten se? Sellainen kuusi kertaa viikossa. Kuusi kertaa, joo. Joo, että on ehkä yksi vapaa. Joo.